Tie tulevaisuuden korkeakoululle. Tampereella rakennetaan uudenlaista korkeakoulua, joka on enemmän kuin osiensa summa. Katsotaan, miten se vastaa tulevaisuuden haasteisiin. Puramme siiloja. Seuraavan sukupolven eli nykyisten ja tulevien opiskelijoiden pitää ratkaista hurjan vaikeita asioita. Tämä onnistuu yhdistämällä eri tieteenalojen osaamista uusilla ja luovilla tavoilla. Tampereella vahvuudet löytyvät tekniikan, terveyden, talouden ja yhteiskunnan tutkimuksen rajapinnoilta. Ammennamme ainutlaatuisesta kulttuuristamme. Meillä on vahva jakamisen ja yhdessä tekemisen perinne ja tarjoamme opiskelijoille paljon valinnanvapautta ja vaikutusmahdollisuuksia. Tampereella jokaisen on mahdollista löytää ja toteuttaa omat unelmansa. Samalla tutkinnot vastaavat monimutkaistuvan työelämän tarpeita. Rakennamme aivan poikkeuksellisen tutkimus- ja koulutusympäristön. Tampereella koko kaupunkiympäristö muodostaa elävän laboratorion, jossa kehitetään ratkaisuja koko maailman käyttöön. Yhdistämme kaikki tutkimuksen tasot perustutkimuksesta aina soveltavaan tutkimukseen ja palvelukonsepteihin. Nyt on mahdollisuus vaikuttaa siihen, miltä näyttää korkeakoulutuksen tulevaisuus. Luomme jotakin ainutlaatuista ja sinut on kutsuttu mukaan. Uudet ja mielenkiintoiset asiat vaativat tekijänsä.